26-vuotias. Opiskelen suomen kieltä Helsingin yliopistossa ja synnyin huhtikuussa vuonna 1988 Helsingissä. Mulla on 3 vanhempaa siskoa ja vanhempi veli. Ja siis myöskin 2 nuorempaa siskoa ja nuorempi veli. Me ollaan aina asuttu Etelä-Haagassa. Meitä on siis meidän perheessä 10 henkeä ja me ollaan aina asuttu pienessä kolmiossa. Mä oon pelannut koripalloa ekasta luokasta asti. Tai aluksi mä olin vaan sellaisessa koripallokerhossa, missä käytännössä vaan leikittiin. Mutta sitten 3. luokalta asti niin sit pääsin oikeasti pelaamaan. No sitten kaikkien vanhempien sisarusten myötä aloitin myös partion. Sitten mä oon ollut partiossa ihan ekasta luokasta asti vieläkin. Sitten ei pääse eroon. Nykyään vedän partioa sellaisille ekaluokkalaisille tytöille ja pojille, mikä on kauhean kivaa. Lukion jälkeen mietin, että mitähän sitä tekisi seuraavaksi. No, mä olin ollut aina hyvä äidinkielessä. Päätin, että mä lähdenkin Jyväskylään opiskelemaan liikunnanopettajaksi. Onneksi en saanut tarpeeksi lähtöpisteitä, niin en päässyt sinne pääsykokeisiinkaan edes, koska mä oon hyvin tyytyväinen, että musta tulee nyt sit ehkä äidinkielen opettaja eikä liikunnan opettaja. Mä olin 4 kuukautta tänä keväänä Latviassa opettelemassa opettamista, suomi vierankielenä opettamista. Ja se oli eka kerta, kun mä olin niin pitkään aikaa pois Helsingistä. Varsinkin nyt, kun on heti sieltä palattua, niin tullut tähän ytimeen katselemaan maailman menoa, niin mä luulen, että täällä pysytään vielä sitten joskus mummonakin. En tiedä, saako tässä lukea runon, mutta meidän toinen työntekijä Lotta, ja me kirjoitetaan siis runoja. Mä annoin tämän runon 2 ihanalle yli 70-vuotiaalle sisarukselle, jotka tulivat tähän kahville. Ja tää kertoo mummosta tai vaarista. Ja sit mä toivon joskus, että musta tulee tämmönen mummo. Isona minusta tulee mummu tai vaari, jolla on satoja nauruhyppyjä. Jolla on jossain oma salainen saari, jossa voi harrastaa tanssia ja uimahyppyjä. Saaren rannalle päättyy sateenkaari. Ja kylillä on mummulla kantabaari. Ja pirtissä piilossa muistojen laari.